päivi. Mun kakka muisteli hofta jäkirji pirra. Mai mun nesvaljen. Tällä maitnassa saamis. Mä läht kvikstaa muistelusat. Mä läht johki on kautta millä tjölopuloapis. Ja jäkirji mun mielestä huippuudessa, kun te mun päästän pillin. Kun pillin voidaan te mun kultelan. Ja tässä on vähän äällä toutu, kun tänä johkaa roftus ja kulteli. Kun aina tänne tei paikki. Alkaa vähän hämppätä, kun jutsi tämän muistelusaada, kun kauvahalla makada tämän paikki ektyi saatsilla. Joo, ja lähtee maissa saamis, tässä kuhta sedä. Ja huippuudessa just maksai koudumärkä tihti kaivuona suomana kullaan makadalle. Ja saattan kulteli, kun taas kokitolot mikä lohkaapa kaivuona suomani ja tällä muhtina suoma päällä anadis koodgäinnys. Joo, ruossa päällä koodgäin, karashokas. Koodgäin kyllä muu. Joo, ja ja tämä maitnas, tällä vaikka makkara huijolu paikina mait pirra sahtla ja nyt on pääs kullahti tollos muistelu sai paikina mait pirra. Ja joo, ja täällä että tää kirji mait kviks täällä on muuhun tapodi otsamalla tjödi koftilogi kaaftis almuhu vai. No tämän kautta nationaala kirjaraajus siittus näets. Tämän saattaa loppelohkaat. Joo, ja mun jutsin lohkaa hofta hui samassa. Muistelu saa pirra. Millä alan jätnäkirjis. Joo. Mun ikkon lohkaa hofta pohtihti doktara pirra. Oasajalas. Tällä ofta kerti okta käfes pantonmaiki jo ei ollut kaskas mästä bogustakan ja su ofta kertan vuodas ja apmehtun vuoda tihti. Te poli sommuhtu min ofta järjätmällä stalkasta jivissu ja aitnalas nuollu chappait ja herravas liihtit. Nuko herra ei viesu slaavit. Te järras on, tää käfes olmai. Muu mahtaa olla syöttä nurikkisa taadju puotakka jaapai. Tosko täällä tivras tinkkaat. Pohkusti talkistäjä sunni ja selki. Kalta mahtaa syöttät nurikkisa haadju puotait. Just on jääkällä muraavaga. Te jääräinä maimukalkan tahkaat. Talkistäjä muisteli. Idan tihti, että se on toivoa nuo syöttää, mutta tämän joidakin se on naaridiussa suu. Se on otti takka raavakadan olmai. Ton kalkkaa raahkadi houftas tuora pustaa vaikka Charlie juvun pajel Charlaka ja pitchatan tuviassa uussa pajaa päälle. Nuohte puohol mahodjo haikkuoli takkomanne määttä. Te jääräis jääfi. Nä makkar saanis mun kalkkaan Charlit. Te selki ton kalkkaa Charlie tainalaakin taanviesus orruda tehti tohtis. Täällä hui kuks muistelus, mutta täällä hui samas muistelus. Tää on pääs kulla, jos kultalla tän jätnäkin. Joo, ja tonne kautta meitte nähtäs. Tai tällä nutolus kirjata, niin saatte loika kirjaraatsis, mutta saatte lohkaa nähtäs. Siellä sihke saamikilli ja tarukilli. Ja kautta noi kirji heskua kovlui meiltä nuko Romsaifi Markus okta kirji. Ja läärä kovlimme härä kirjit. Tämä oli mun eikon muisteli.